Tänään mä testaan kuinka paljon pystyy tienaamaan mustikoita keräämällä. No niin, me ollaan Tampereella tässä Kalevan Prisman vieressä ja tästä mun pitäisi lähteä sitten kävelemään johonkin suuntaan ja lähteä etsiä niitä mustikoita. Tänään olisi tarkoitus kerätä mustikoita koko päivän, illalla myyä ne. Tästä tuli kyllä aikamoinen seikkailu. Ei tästä tule kyllä yhtään mitään. Lähdetään etsimään mustikkamaita. No niin, ChatGPT suositteli menemään Niihamaan luonnonsuojelualueelle. Tästä kävelee semmonen puolisen tuntia siihen, ei kai siinä, lähdetään kävelemään. No niin, 20 minuuttia kävelty, kohta pitäisi alkaa olla kohteessa. Sitten oikeesti haluaisitte tietää, että miksi mä teen tämän videon, niin ihan vaan siis sen takia, koska tästä tarvitsee maksaa veroja. Kaikista muusta liiketoiminnasta pitää maksaa veroja, mutta mustikoita saa myydä verottomasti. Siinä on todellinen syy teille. Niin koira, ollaan saavuttu mestoille. Mun paras betti on se, että mä etin jonkun oikeesti sille hyvän paikan. Mä en vaan jää tähän näissä niinku pari hyvää mustikka-aluetta ja näin. Mä vaan haluan etsiä alueen, missä on niinku tosi paljon mustikoita. Eli mä voin vaan niinku jättää repun ja koiran ja alkaa töihin. Nyt on about semmonen 3 tuntia mennyt. Nyt löytyy aika hyvänäköinen spotti, mitä mä katoin. Tossa on paljon mustikkaa ja näin, niin lähdetään katsomaan, kuinka paljon saan kerättyä tässä jossakin ajassa. Tuon verran kerätty. Ei vielä ihan liikaa. Mä oon tässä about nyt vartin ollut. Pyörinyt tässä täällä eri paikoissa. Ja ei tää mikään uskomaton paikka, että kyllä tässä joutuu ehkä parempaa paikkaa siirtymään. Se oli aika hyviä mustikkaa. Pensaita, mä kerran nyt jonkin aikaa. Alkaa täyttyä jo. Plus! Kattokaa tää. Eiks toi oo kanttarelli? Siinä olikin vaan pari kanttarellia niin jätetty niitä matkaa, mutta mustikan keruhan sitten jatkuu. Kuunnelkaa tää satisfying ääni taas. Löysin erittäin hyvän paikan, niin hommathan jatkuu. Nähti sitä paljon sitä on jo. Terve! 1 hour later. Ei tästä tule kyllä yhtään mitään. Kuule, semmonen keissi, että mä oon syönyt tässä viimeisen puolen tuntia enemmän näitä mustikoita kuin kerännyt. Mulla vähän nälkä. Mutta mä en tiedä, mä sain siis taas korillisen täyteen ja pysin tonne. Näyttää tälle. Niin ei tohon rehellisesti kyllä hirveästi enää mahu. Mä en tiedä, tää ehkä alkaa pikkuhiljaa tää mustikoitten kerran olla lopussa. Mulla alkaa energiat loppua sen verran pahasti. Niin pitää hakea uutta energiaa. Mä nyt kävelee tonne kotiin päin. Mulla on semmonen 40 minuutin kävely tässä. Okei. Mä tein sen. Tuo oli legit ihan älyttömän raskas toi palomatka. Ja mustikat on vielä ehjinä. Tuossa yksi ohikulkija sanoi, että onpas minulla hyvännäköisiä mustikoita. Legit. Näin on nähty hikeä ja verta näitten mustikoitten eteen ja katsotaan kohta lisää. Okei, ihan rehellisesti. Mä en jaksa tänään tehdä kyllä yhtään mitään. Mä oon sen verran poikki, että mä oon nyt vaan nukkumaan, niin katsotaan huomenna. No niin, huomenta söpöliinit. No niin, eli tämän päivän agendana olisi tosiaan puhistaa noin mustikat ja sitten laittaa ne näihin ja myydä eteenpäin. Tässä on aika paljon mustikkaa. Eikä se auta alkaa puhistaa. Siinä sitten pyörähti semmonen 4 tuntia. Niin hyvät naiset ja herrat, nyt on aika esitellä tulokset. Tuossa on roskan määrä, tuossa on marjojen määrä. Mustakin tuntuu, että roskaa on melkein enemmän kuin marjoja. Mutta noi on nyt erittäin kovaa valuuttaa. Ne on pitänyt saada vaan myynti jollain tavalla. Mutta lähdetään selvittämään hinta noille, koska mulla ei mitään hajua itselläkään paljon kuin noin
maksaa. Noniin, mulla on tossa laski ja nyt aletaan mittaa noitten kulhojen tilavuuksia ja sitten aletaan miettiä, että mitä hintoja näistä voi pyytää. Ja nää on tosiaan Approximately 10 hours later. senttimetriä, eikö se näin oo? Ei kun ei, vaan kuutio cm on yhtä suuri kuin kuutio dm. Mä yritin laskea tätä niinku rehellisesti laskimella. Mutta mä vaan ehkä nyt heitän suoraan ChatGPT:lle, että tässä mun mitat ja anna mulle lopputulos. Joo. No niin, nyt on purkkien tilavuudet laskettu. Tää oli noin 2,2 litraa ja tää oli noin 2 litraa. Joten yhteensä meillä on 4,2 litraa ja katsotaan paljonko tälle hintaa tulee. Et mitä siis... Olis meillä toi tippalinssi, siis joku sanoi, että toi olisi about 40-60 euroa. Onks toi niinku mahdollista? Siis toi on ihan sairas. Nyt mä otan noista erittäin hyvät kuvat ja sit mä laitan ne Facebookiin. Tai näin, jos ei Facebookista nappaa, sit mä menen tohon torille ja on silleen, että vittu ostakaa nää tästä. Mä kävin tossa vähän kattelee hinnastoa, mitä muut tarjoaa, niin ei ollut ihan 10 euroa litraa, että todellisuus on vissiin noin 5 euroa litraa, eli sehän tekisi, mä saisin tosta niinku 20. Tälleen 2 tuntia myöhemmin ei tullut Facebookista vastauksia, en tiedä oliko hinta liian korkea, mutta tiedättekö mitä? Se ei auta muuta kuin lähtee kyltin kanssa kohti kaupunkia. Otetaan mustikat mukaan ja mennään myymään ne. No pitää varmaan nyt vähän keskustaa, missä enemmän porukkaa, mutta kyllä joku nää ostaa. Nää on kuitenkin vaivalla kerätty. Ja sitten tuolla näkyy semmosia ihan pieniä tommosia roskia, niin jos joku valittaa noista noin, niin menkää töihin. Niin tässä on joku 10 minuuttia oltu ja ei tässä omalla pihalla ole hirveästi vielä ketään ollut, mutta jokainen, joka tulee pihalle, ja mä menen vaan niille silleen, että ostakaa mustikoita ja yli. Morjesta! Oi morjesta! Mä kävin eilen kerran mustikoita ja meillä ei mahtunut kaikki tonne jääkaappiin tai siis pakastimeen. Niin kiinnostaisiko ostaa, siis saat heti mukaan tästä mustikat. Okei, ei mitään, hyvää päivää. Morjesta! Mä olin eilen keräämässä mustikoita ja meillä ei mahtunut pakastimeen tää viime. 25 eurolla nää molemmat saa purkitkin kaupan päälle. Mulla on niin pieni pakasti itselläkin, kun mä oon just kademmin kerran ja mulla on semmonen pikkupakasti, niin mä en kyllä ehkä ne ota, kun mä en oikein usko omaa. Ai niin, hyvä ei mahu. Se näyttää kyllä hyvältä, mutta sä otat niin paljon vasta. Mä olin siellä Taussin takana, mä olin siellä siellä? Joo. Ai siellä niin, Joo. Kyllä, siellä on jotenkin verran, mutta siis voit sä yhdenkin ottaa siis ihan niin kuin sekin käy, että kympillä lähtee tosta. Jommikumpi näistä. No joo, tää on joku, mä muistan, oliko se joku 2,5 litraa vai? Niin. Tää oli about. Jos mä otan ton kympillä. Joo, käy. Sieltä 10 euroa. Toinen lähti. Morjesta. Mä olin eilen keräämässä mustikoita. Okei, kyllä. Ymmärrän hyvin. Ei mitään, hyvää päivää. Hän ei ollut ehkä meidän mies, tai siis nainen. Hän oli silleen, että hän vaan nauroi ja oli silleen, että ei oo rahajuttuja mukana. No, toi oli tekosyy. Voinko kävellä sen kanssa se himaa ja käy hakeen ne kolikat sen taskusta, jos se sen vaatii. Morjesta. Mä olin eilen kerran mustikoita ja mulle jäi tämmönen satsi yli. Tässä on tosiaan nyt mennyt semmonen ehkä tunteroinen. Edelleenkin yksi tämmönen myymättä. Tossa on tullut aika paljon vastoinkäymisiä, mutta elämä on. Morjesta. Ai te kävit tänään just torilla. No hemmetti, mä oon vähän myöhässä. Kyllä ei mitään, hyvää päivää. Morjesta. Mä kävin eilen kerran mustikoita, mutta kaikki ei mahtunut pakastimeen.
Okei. Ja kysymyshän kuuluu, että kiinnostaisiko ostaa mustikoita? Ei kuule, mä oon ihan pershauki nyt, mulla ei yhtään rahaa. No, sitten ei voi ostaa mustikoita. Joo, ei voi. Aika hyvin sulla on niitä siinä. No on, mutta ei mahu vaan pakastimeen, niin pakko myydä. Niin, mä ymmärrän. Eiköhän joku ne osta kuule. Mä olin ennen kerran mustikoita, mutta mulla jäi yli tän verran mustikoita ja ne ei mahu mun pakastimeen. Niin kiinnostaisiko ostaa nää? Paljon se pyydät niistä? 10 mä pyytäisin tästä nää. Tässä on noin 2 litraa. Joo. Niin kyllä 2 litraa. Just näin. Onko mulla 10 jossain kotona? Ei mulla nyt mukana ole. Kyllä mä voisin tässä odottaa, että ei Kuinka mäkään katon, onko mulla 10 kuona? Kyllä. No mä ottelen tässä näin. Ottakaa tyhjä kassi ja 10 euroa. Monet purit mennyt, 20 tienattu. Ei ollut mitkään helpot 20 rehellisesti. Näitten purkkien myymistä about 1,5 tuntia. Noniin, eli kokonaisuudessaan tähän meni semmoinen 30 tuntia ja 20 tienattu. Rehellisesti en suosittele kellekään tätä mustikan keruuta ja sen myyntiä. Tää oli mun toinen YouTube-video ja ehdottomasti käykää kommentoimassa ja tykkäämässä videosta ja tilatkaahan se kanavilla. Kyllä te tiedätte nää jutut. Ei kai siinä, ensi kertaa. Ciao!